Mä ois mennä ojaa, oho. Ei kun tuonne päin. Taas tuonne päin. Tästä kuvattu huumorilla, ei humalassa. Kaksi eri asiaa. Vastu har knappast förgått. Sitä tosta mankka kiinni ja voidaan jutella jotakin. En tiedä mitä pitäisi jutella. Laatikainen oli toivonut jotakin videota, mutta kun ei oo kuvaajaa, niin nää on sitten tämmösiä. Mutta lantaa pitää vähän heittää. Ei kestänyt enää hermotetta. Laitamaan vähän lantaa, niin jos se tuo heinä rupiais kasvaa. Sais Tommin kissallekin vähän apetta siihen eteen, että ei tarvii ihan terveisiä ajella. Voi kokeilla mikä biisi. Jas Honkala för att prata om. Se ei. Taas jotakin ruottalaista. Ei oo automaattiohjausta, niin sä tullut tässä päästellä vähän ongelmia. Tai eikä tässä mitään ongelmia. Kääntää vaan. Sitten lähtee tuosta uudestaan. Mä en lähteä vinnoon. Eipä lähtenyt. Joo, minä en sitten editoin noita videoita millään lailla lähtenyt. Mulla on aikaa editoissa. Nää tulee ihan miten paska suoltaan. Tai mitään, niin alkaa tullut jo niin pitkä video, niin kokeilla vielä, että till framgång har varit den längsta klubben i Baggen, Driver. Kyllä varmaan tämän videon katsojat ymmärtää, että mitä tuo puhuu tuolla, mutta utan skickat iväg bollar till både minä höger en och vänster. ymmärrä, saatan. Vaikka ruottista A kirjoitin, niin mutta ei mitään niin kateella.